Eiks niin, että kaikki hyvät kalareissut alkaa tämmöisellä ryteiköllä? Tää on niin salainen paikka, että kalatkaan ei löydä sinne. Tutkitaan uutta järveä. Ei niinku aavistustakaan millainen järvi tää on. Näyttäisi itse asiassa olevan ranta hyvin matala, että tostahan pääsee kahlaamalla heittää. Sen mä tiedän, että tuolla on tuolla näkyy itse asiassa tommonen pikku luoto tai saari. Sinne päästään varmaan kahlaamaan, mä vähän veikkaan. Haukea ahventa lähdetään koittaa. Mulla on tässä toi lusikka mitä tehtiin tuossa yhdellä aikaisemmalla videolla. Tehtiin se pyrstö sille lusikalle. Lähdetään sillä koittaa haukia. Saadaan virallistettua toikin viritelmä. Sitten mulla on ahvenkeppi. Hommasin Puuilosta uuden tonniluokan kelan Okuma Aria. Ei ollut kuin 10. Vaikuttaa hintansa nähden kyllä ihan hyvältä sijoitukselta. Tää on pikkukalaa tässä pintoon. Varmaan jotain särkikalaa voisi vähän veikata. Mutta ruvetaan kalasta. Luulisin, että tässä nyt jotain petokalajakin on, jos tässä syöttikalaa on. Otun tuolla ahvenkepillä. Olisiko nää jotain salakoita vai mitähän nää olisi? Siellä pomppii karkuun ainakin. Siellä on ahvenet tai hauet jahtaa noita. Mikäs se oli? Tosi terävä tärppi. Mitä nää oikein? Eikö ne olekaan salakoita? Tää on kuitenkin aika... Tää on tämmönen 3 sentin mittainen pikku striimeri. Ei mikään salakka tommoseen pitäisi ottaa. Ehkä se oli ahven. Ja matalat rannat tässä on. Varmaan vois kävellä vähän enemmänkin tänne rannasta poispäin. Joo, testataan tätä kelaakin tässä samalla nyt. Nyt sieltä joku pikkunen kala otti kiinni. Tiedä irtoako. Ahven. Näihin on varmaan noita pintovia kaloja kyllä. Tai en tiedä. Voihan se tietysti olla. Mutta olin sanomassa, että testaillaan tätä kelaa tässä samalla vähän, minkä tuntunen on ja annanko suosituksen sitten. Ainakin tähän 10 € hintaan on vaikea ehkä löytää paremman laatusta kelaa mistään. Pieni ahven kävi siellä. Vesi on aika kirkasta. Ehkä pikkusen väriääntynyttä on, mutta siellä on niinku heti kun heittää, niin siinä ensimmäisellä pudotuksella on kala. No nyt otti kala kiinni, mutta sitten onko nämä kaikki näitä samoja? Joo, ahvenia.
Joo, ei jäädä tähän yhteen paikkaan nyt pitkäksi aikaa. Mä tosiaan ajattelin rantaa pitkin edetä sitten tonne Niemennokkaan asti heittelemään. Jos löytyisi joku syvempi kohta rantaa, niin se voisi olla ihan kiva paikka heitellä. Meni jarru vähän liian löysälle. On tää vähän painavammalla. Ei, onko sitä nyt koukuttunut väärästi. Joku särkikala kyljestä kiinni. Joo, salakkaa. Eli tässä on salakkaa sit paikalla. Salakkaa ja pientä ahventa. Löytyykö isompaa kalaa? Siinä on kysymys, joka mietityttää. Kivasti se kyllä potkii pyrstöä. Kyllä potki niin nätisti. Siirrytään vähän eteenpäin. On nyt semmonen heinikko, mikä voisi olla hauki paikka. Mä en tiedä miten syvää siinä on. Se on super matalaa, niin ei siinä varmaan hauki sitten ole kyllä. Taitaa olla helpompi kävellä tätä rantaa pitkin. Mennä tuolla pusikossa. On kyllä matala polkama. Toivottavasti tuolla on vähän syvempää tuolla niemen kärjissä. Mikä se on? Ei oo kala, tää on joku hoksa. Mä jo rupesin jännittämään. Ihan turhaa. Näyttää niin mehukkaalta. Siinä on tommonen puu veden rajassa. Pakko heittää. Eikö tää vähän syvenisi tänne päin? No niin. Aletaan olemaan täällä perillä. Siellä häämöttää jo määränpää.
Ei vitsi, onkohan siellä Lokin pesä muuten. Rupes Lokki laulamaan tossa noin. Onks tässä kuinka syvän näköistä? Heitellään tässä nyt hetki ennen kuin mennään tonne kahlailee. Voi olla, että siellä on pesä niillä tuolla saaressa. Eivät välttämättä tykkää, että mä tuun sinne. Jos sinne nyt pääsee tästä kahlaa edes, en mä oon ihan varma. Tätä oikein lentelee jotain ötökkää. Siellä tuli kyljestä kiinni salakka toinen. Evästä kiinni. Tällä nyt vaikuttaisi olevan vähän syvempää ainakin. No ei oo kyllä tälläkään nyt painoa. Vähän isompi. Nyt on pohjasta jossain. No missähän se on? Siellä joku kaatunut puu. Kyllä tässä sen verran syvä on, ettei tonne pääse. Ja se on nyt jossain jumissa siellä. Tiedä, onko... Ja tuntuu, että se vähän niinku joustais. Onko se joku oksa? Mutta en pääse kyllä sitä nyt hakemaan pois sieltä. Jaa! Uskallanko mä heitellä tätä lusikkaakaan täällä nyt sitten? Se onkin jossain kivessä kiinni kohta. Kokeilla. Mä yritän tätä mahdollisimman pintakalvas kelailla, niin ei jäädä sitten kiinni. Ei. Mitä mä sanoin? Se oli heti jossain kiinni siellä. Nämä on semmosia kiveä lohkareita täällä vähän siellä täällä, mutta on vaikea kyllä kulkea noita pitkin. Niinku, siellä on niinku syvempää kohtaa sitten niiden seassa. Mitäs kaloja siitä lähti rannasta? Oliko ne jotain ahvenia? Vai mitä? Missä hauet on? Ei, please, no.
Jaha, no sit lähdetään selvittää pääseekö me kahlaa tuohon. Kyllä tänne pääsee kahlaa. Vaan katsotaan missä se oikein on siellä. Siellä on puu. Kaatunut puu. No niin. Onpas se kaukana täältä rannasta. Sieltä lähti. Yes. No heitetään nyt muutama heitto, kun tänne asti kahlattiin. Ei oo kyllä kiva ranta heitellä. Tällaista matalaa paikoitellen ja kiviä paljon. Ei oo sen arvosta. On riski menettää viehet. Tuliko siinä perässä joku? Tuli. Tulihan siinä. Ei oo kyllä kovin hyvin koukutettu, mutta lasketaanko tämä jo? Viimeisen mun haavin jätin. Näyttä. Haavi siitä. No. Pitäisikö se ottaa ruuaksi? Onko mulla tarpeeksi haukea vielä? Ei mulla oo kyllä. No mutta saatiin tälläkin lusikalla hauki. Ja on nyt virallinen official. Semmonen. No, noin kilonen. Ei oo mikään kovin iso. Katsotaan. Oli se siellä, mutta ei kyllä kovin syvällä ollut koukku. Vai tuossa suupielissä. Se on varmaan siinä sitten se kalaretki. Kello alkaa olla kanssa aika paljon jo. Ei löytynyt ahvenia, mutta löydettiin me tämän haukin kuitenkin. Joo, siihen voi olla ihan tyytyväinen. Saatiin haukia. Se pysyy koukussa kiinnikin vielä, vaikka oli vain yksi haarakoukku. Ahvenia nyt ei löydetty tällä kertaa täältä, mutta kyllä tällä varmaan niitä on. En vaan tiedä, haluanko täältä rannalta tulla heittelee enää tänne. Painavimmat jikit on varmaan saman tien jossain kivenkolossa jumissa tai puussa kiinni. Mutta veneellä voisi, jos tänne saisi veneen jostain, niin voisi tulla kokeilemaan kyllä. Mutta ei siinä. Palaamme näihin tunnelmiin ja kuviin taas seuraavalla videolla.